Ilo olla tänään päivänä täällä, ja nyt me olemme tällaisella ryhmällä, ja sama evankeliumi on julistettavana, ja samoja lauluja lauletaan, ja Herra on meidän kanssamme tänä päivänä täällä, ennen kaikkea. Oltiin noin viikko sitten Pohjanmaalla, kierrettiin viikkoja, Unto oli sitä porukassa mukana, me oltiin siellä viikko, kierrettiin, ja nyt on meillä semmoinen tilanne, Jokehan piti täällä olla myös, mutta me viikon päästä tiistaina mennään tuonne TV-Seeska-studiolle tekemään jonkinlainen konsertti sinne, niin
niin hän että on pitkä matka Kemistä jo nyt tänne tähän ja lähti takaisin ja tulla uudestaan sitten noin viikolla. Me luvattiin, että myös sitä hoidetaan tämä tilaisuus, mutta se on kiinni meidän Herrastamme. Ja tulee mieleen, kun me ollaan menossa tuonne Kuopion vankilaan, että vuosi sitten oltiin helluntaa päivänä siellä kokousta pitämässä. Ja Jumala muistutti siinä kokouksessa, että ei väellä eikä voimalla, vaan minun hengelläni sanoi Herra Seipaatti. Nimittäin me on aina käyty tämmöinen 5, 6, 7 hengen ryhmällä siellä Kuopiossa. Ja silloin ei ollut mitään muita lähtemistä, kun joken kanssa mentiin kahdesta. No siellähän on se Koistisen joukko, se kirkkoherra. Ja mentiin ja lähdettiin ajamaan Kangasin, mitä Pieksämäkkeen sanottu, no sinä sitten puhun ja minä päätän. No mä ajattelin, selvä. Mutta Herra yllättää. Silloin tällöin Herran täytyy näyttää meille konkreettisesti se, että kun hän on mukana, niin on mahtavata olla kokouksissa tänäkin päivänä. Ja siinä kävi silloin, että kun se on helluntaa päivä, niin rovasti luki sen apostolien teon 2. luvun sen helluntaipäivän tapauksen. Ja mä tiesin, että kohta minun puheenvuoro tulee ja mulla ei ole mitään sanottavana. Ei yhtään mitään. Jumala piti minun semmoisessa tilanteessa, että ei antana mitään. Luotammeko me häneen? Ja mä olin ihmeessä, että mä tiedän, että minun pitäisi kohta puhua ja ei ensimmäistäkään sana ole sisimmästä. Mitä mä sanon? Ja siinä kävi sillan, että tämä kirkkoherra luki sitten ja sanoi tästä, että pyhä henki on niin kuin tuuli. Ja kun hän mainitti se sana tuuli, silloin laskettiin minun sydämelle avainsana. Pyhä henki on kuin tuuli. Ja hän piti sen osas puheensa siitä ja lopetti. Ja sitten kun mä aloitin puheen, niin mä aloitin sillä sanalla, että pyhä henki on kuin tuuli, niin kuin tämä kirkkoherra sanoi. Mä muistin nuoruudessa, kun minä olin uskoon tullut ja luvin Katrun Kulmanin kirjaa. Ja siinä kirjassa sanottiin, mä muistan, että kotona olin ja luvin ja panin kirjan pois. Siinä kirjassa sanottiin, että pyhä henki on kuin tuuli. Mä panin ja läksin nukkumaan peitto päälle ja 1-2 minä koin, että peitto lähtee pois. Että niin kuin peitto karkaa minun päältä pois. Mä tartin peittoon kiinni. Ja silloin minä muistin ne sanat, pyhä henki on kuin tuuli. Ja sellainen Jumalan hengen voima laskeutui siihen huoneeseen. Mä olin nuori uskovainen. Ja tämmöinen pyhä hengen virta, kun täytti minut siinä. Ja minä pikkasen, kun oli pimeätä ja oli yksin, että mä pesin vähän pelkeimmin, niin se pyhä henki niin kuin väestyi. Odotti vähän aikaa. Hieno henki, pyhä henki. Se laskeutui uudestaan. Ja se tapahtui 3 kertaa, ja minä muistan, että minulla oli jotakin tällä alavatassa oli, ja se oikein voimakkaasti kosketti sitä, varmaan, että jotakin sieltä parantui. Ja kun minä vankilassa puhun tätä, 23 vankeja istuu siellä kuuntelemassa, ja sitten tuli hiiden hiljaisuus. Sellainen Jumalan hengen läsnäolo tuli, Jumalan rakkauden henki laskeutui siihen vankilaan. Ja vaikka olisi neula puolta, niin napsaus olisi kuullut. 23 vankia pystyy olemaan hiljaa. Pyhä henki otti ne vangit niin kuin puhutteluun. Ja sitten mä jatkoin sitä, että tämä tapahtuu sen jälkeen, kun sitä ennen minä tulin uskoon. Niin tässä oli tämä järjestys. Ja kun olin puheen pitänä ja Jokke sitten päättää puhetta. Ja vankilassa kädet ei nouse noin vaan vankien toisen vieressä, että kuka haluaa antaa elämänsä Jeesukselle. Siellä on vähän enempää kuin siviilissä. Eihän minä nyt näytä noin. 23 vankien 11 miestä nostaa käteestä, että minä haluan antaa elämän Jeesukselle. Ja kun kysytään aina selvästi, että kuka haluaa tehdä parannuksen syntielämästä, luovuttaa syntielämästä. Tätä harvoin kuuluu tänä päivänä. Jokke näin lopettaa, 11 kättä nousee. Jumala henki tekee tätä. Ja meidän rukouksemme on ollut, että kun tänäänkin veljet puhuu, että meillä keskuudessa on pyhä hengen voima. Siunaamassa meitä jokaista. Ja sitten lopetan, tämä alkoi sillä, että uskon asiat on iloinen asia.
Niin minun muistui isästän yksi tapaus, että tämä meni joku tuonne jo noin 80-90 vuotta taaksepäin tämmöinen kokous. Oli Hankasalamella, kun isän oli joku 14-vuotias. Ja silloin pitivät helluntalaiset kokouksia siellä. Ja isä istui siellä yhden tutun miehen kanssa siellä peräpenkissä. Ja ne puhujat siellä etupuolella on oikein iloisia. Oikein semmoinen sirinä kuului se iloisuus. Ja niin siihen aikaan varmaan oli se, että kirkossa pitää olla hyvin hartaasti näin. Ja se mies on sanonut isälle, että mitä ne siellä sihisee, mitä ne siellä pitää tuommoista ääntä. Ja kun puhuja nousee puhumaan, sitten se sanoi, että ilo Herrassa on teidän väkevyytenne ja meidän väkevyytemme. No sitäkö se on? Se on kuule sitä tänäkin päivänä vielä. Ja se ei katoa, vaikka vuodet vierii, vaikeuksia on iloisia päiviä. Mutta se pelastuksen ilo ei katoa. Ja on oikein mukava nähdä tuo kaukoa. Me oltiin kuukauden matta, oltiin Pattajalla. Oli mukava tutustua tuohon kaukoon siellä. Ja siellä laulettiin kadulla ja ihmisiä oli paljon. Ja kosteus, rasenti oli niin kova, että haitarin soitossa ei voinut tulla mitään, kun ne takertui näin. Aurinkoöljy pelasti tilanteen. Aurinkoöljy vaan naama ja haitari. Hyvin pelas. Nämä on hyviä muistoja niistä matkoista, mitä on tehty, soittomatkoja muutenkin. Ja nyt, veljet, tulkaa. Kirkkaus aina loistavia.
kallis, niin että oisin mä valmis, kun saavut pilvissä kerran kansasi pois noutamaan. Suu Herra sinne mun tulla, missä on armahdetu. Iäinen lepo ja rauha, seurassa enkelien. Auta, oi Herrani kallis, niin että oisin mä valmis, kun saavut pilvissä kerran kansasi pois noutamaan. Mä oon Markku ja Kangasniemeltä ja savolainen, niin kuin työkin, Kangasniemikin on Savon maata vielä ja siellä syntynyt ja elänyt näin kauan, melkein 70 vuotta. Ja tulin vajaa 30-vuotiaana tulin uskoon siellä ja enkä ole vieläkään lein päätynyt tähän uskoelämään. Onko täällä sellaisia ihmisiä, jotka on ollut yli 50 vuotta uskossa? Aika monia, joo. Ja ettekä varmaan ole leipääntynyt tähän uskoelämään. Tiedättekö, mistä se johtuu? Se johtuu siitä lupauksesta, mikä Jeesus antoi eläessään täällä, että lähettää Pyhä Henkensä olemaan meidän kanssamme täällä ikuisesti. Niin Pyhä Henki pitää tuorina tähän uskoelämään ja elävänä. Samoin nämäkin kokoukset, niin ellei tämä olisi Pyhä Henki meidän kanssamme, niin nämä olisi aika kuivia juttuja. Joutuisi juomaan vettä aika usein kyllä. Vielä enemmän. Mutta Jeesus on luvannut Pyhän Hengen ja Pyhä Henki todella on kanssamme ja vaikuttaa täällä ja tekee eläväksi nämä meidän kokoontumiset ja meidän koko tämä uskoelämä. Kyllä jos ajatellaan tällä tavalla, että silloin aikana kun minäkin läksin tälle tielle, olisin valinnut, että en olisi lähtenytkään tälle tielle, vaan olisin jäänyt sille maailman tielle, missä kulin niin kuin kaikki muutkin ihmiset yleensä ja omassa ymmärryksessään ja neuvossaan mennyt eteenpäin, niin olisi varmaan ihan erilainen elämä ollut. Ainakin minä voin kuvitella sillä tavalla, että että se olisi varmaan paljon kuivempi se elämä ollut. Ei ole sitä iloa eikä rauhaa, minkä Jeesus on tuonut elämään tässä kymmeniä vuosia aikana. Ja joka päivä, niin kuin Jeesus sanoi, että meidän henkemme uudistuu päivä päivältä, vaikka tämä tukka harmaantuu ja jäseniä kolottaa, mutta henkemme uudistuu päivä päivältä. Ja tänäkin päivänä saamme. Aikoina, kun mä tulin uskoon ja sain täyttyä Pyhällä Hengellä, oli semmoinen tilanne, että mä sanoin Herralle, että nyt en jaksa metriäkään eteenpäin. Sinä iltana, kun kävin nukkumaan, niin Jumala Pyhä Henki yllätti minut ja täytti minut Hengellään. Ja sain puhua uusilla kielillä ja mä ajattelin siinä hetkessä, että kumpa tätä olisi vielä huomennakin, ettei se tähän loppuisi. Vähän pelkäsi sitä, että kuinkahan on, että onkohan Pyhä Henki vielä huomenna minussa. Mutta se on jo 40 vuotta ollut ja eikä ole lähtenyt. Jeesus sanoi sanassa, että kun Pyhä Henki tulee teihin, että tulette olemaan minun todistajani. Ei Jeesus sanonut, että teidän täytyy olla minun todistajani. Ei hän niin sanonut, vaan te tulette olemaan minun todistajani. Kun Jumalan Pyhä Henki tulee meihin asumaan, niin me ollaan Jeesuksen todistajia ihan luonnostaan. Vaikka ei sanota yhtään sanaa, mutta siinä ympäristössä, missä asutaan ja eletään, niin me todistetaan Jeesuksesta ihan sanoittakin. Silloin aikoinaan siellä omalla kotikylällä, niin meillä oli kaksi markkulaitista sillä kylällä ja
niin jollakin tavalla piti erotella sitten nämä nimet silloin, kun puhuttiin markkulaitisista. Me oltiin hyvin samanikäisiä vielä kaiken lisäksi. Niin mä sain sitten lisää nimen Pappi Markku. Ja se johtui yksinkertaisesti siitä, että minä siellä todistelin ihmisille Jeesuksesta, niin tämän vuoksi sain tämmöisen lisänimen kuin Pappi Markku. Enkä mä sitä ollenkaan ollut loukkaantunut, vaikka nämä ihmiset, jotka näin minua nimitteli, niin se oli vähän niin kuin pilkkanimi, että se on se Pappi Markku. Mutta mulle se oli arvonimi kyllä. Niin kuin uskovalle ihmiselle se on tosi arvonimi, jos joku ulkopuolinen ihminen sanoo, että sä oot kuin pappi. Joku serkkupoika sanoi mulle, kun mä luin hänelle Raamatusta ja Jeesuksen näistä ihmetöistä, mitä ihmettekoja Jeesus oli tehnyt, niin serkkupoika sanoi mulle, että sinustahan on tullut pappi. Näin te saatte kaikki, jotka olette Jeesukselle elämänne antaneet ja uskossa Jeesukselle, saatte olla pappeja siinä ympäristössä, missä te elätte tällä paikkakunnalla. Ja totisesti Jumalan pyhä henki on teidän kanssanne niissä hetkissä. Saatte olla aivan varmoja siitä asiasta. Siunasta teille. Päässä kimaltaa kruunun ihanaa. En voi jäädä tänne, en tahdon taivaltaa. Katseeni vain nostaen tähti tarhaitaa. Jos en juosta jaksakaan, kuljen hitaammin. Kautta kumman erämaan teitä varjoihin. Siellä mulle tarjotaan vettä elämään. Siellä saavat lapset maan onnen kestävän. En mä yksin kuljekaan ystäviä näin. Yhdessä me seurataan. Aina muistaa lapsiaan Herra taivasteen, jos käy hänen seurassaan pelätä voi en. Sitten kun me saavutaan maahan laujeen, tahdon ensin kohdata rakkaan Jeesukseen. Nyt mä vielä ikähöin hänen lähelleen, sydän huokaa päivin öin häntä kaivaten. Sydän huokaa päivin öin häntä kaivaten. Joo, minun nimi on Unto, on etunimi ja Harri on sukunimi. Mutta kiitetään tässä Jeesusta kuitenkin. Jeesus, me kiitämme sinua itseäsi. Herra, kiitos, että sinä tulit tänne meidän keskelle. Kiitos, että sinä et katsonut olla Jumalan, saaliksesi olla Jumalan kaltainen, vaan sinä tyhjäsit itsesi, Herra. Tulit tänne meidän keskellemme lunastamaan meidät. Ja Herra, kiitos, että sinä tulit minunkin kohdalleni, Herra, eräänä päivänä lunastamaan minutkin taivaan valtakuntaan. Ja kiitos, Jeesus, että saan täällä nyt olla ystävien keskellä, ja kiitos, että siunaathan tämän tuokioni tässä. Aamen. Minä olen tuolta Lapista syntyisin ja elin lähes 20 vuotta tässä maassa tietämättä. Jumalasta olin kuullut, mutta Jeesuksen sovitustyö oli aina mennyt ohi. Ja kunnes sitten Göteborgissa asun silloin töitten perässä, oli mentävä sinne ja olin siellä. Ja elämä oli ihan kohdallaan. Kohdallaan ihan, mutta semmoinen jäätävä tyhjyys sydämessä. Ja
siinä sitten ilmeisestihän se oli jonkunlaista sellaista niin kuin etsikkoaikaa minun kohdallani. Ja olin tullut tuntemaan siinä pari henkilöä. Toinen heistä oli minun naisystävä silloinen ja toinen oli hänen niin kuin työkaveri, hänen veljensä. Ja siinä sitten nämä kuviot vaihtui niin, että ensin lähti tämä hänen veljensä tänne Suomeen ja se kohta kirjoittelee sieltä meille, että hän on tullut uskoon. Yhdessä oltiin kuljettu. Minä en ole niin kuin ollut tuolla Alkon mannekiini koskaan, mutta jumalaton mies oli. Ihan tavallinen suomalainen jumalaton mies. Hän niin kuin sanoi, että mulla oli kaikki työ oli ja kaikki mitä nyt parikymppisellä ihmisellä nyt on noin. Ja niin tämä kaveri sitten kirjoittaa todella tosiaan meille, että hän on tullut uskoon. No tietenkin, kun olivat uskomaan kodin lapsia, ne tiesi, mitä tämä tarkoittaa. Ja se oli, niin kuin, tai no joo, ei se nyt vielä se sinänsä ollut mikään. Ajattelin kyllä, että joo, vai on näin, kaveri on tullut uskoon, kun muistin vaan sen entiset kuviot hänellä. Ja sitten hänen sisarensa lähti tänne Suomeen ja muutaman viikon päästä hän kirjoittaa, että hän on tullut uskoon. Ja se oli vähän niin kuin semmoinen jo erikoisuus, että kuinka ihminen voi tulla ihan niin kuin tuosta vaan uskoon. Niin kuin noin. Että kun niitä uskovia, mitä olin kotikylällä nähnyt, lestadiolaisiin piireihin kuuluvia, niin en minä tiedä, ei kukaan koskaan mulle puhunut, mitenkä uskoon tullaan. Kyllä aina oltiin se, että jos paha teet, niin Jumala polttaa kuuman kiven päähän, sen takia tätä tukkaa näin vähän ilmeisesti on tässä. Mutta mitään niin kuin sen enääpää ei ollut. Mutta sitten tosiaan, no siinä sitten tulin tapaamaan näitä ystäviä tänne Suomeen ja muistan aina, kun tämä Paavo oli tämän miehen nimi. Tulee sieltä, mulla niin kuin, se oli pikkasen ennen juhannusta, niin kuin kesäloma oli, otin siinä vähän etuaikaa. Ja tulin sitten, tai hän tuli töistä ja kasvot loistaa ja terve unski, sullakin on mahdollisuus, oli ensimmäiset sanat. Ja keinussa istui, hän tuli siinä ja otti raamatun, alkoi siitä heti kertoa mulle. Ja minä ajattelin siinä, että voi että hienoa, kun saisin minäkin tuon kohdata, tuon kokea. Ja he kyllä teki tämän asian tämän sisarensa kanssa, niin kuin nämä asiat niin selväksi. Ja sain tulla parannuksen paikalle, sain kohdata Jeesuksen. Mentiin tuonne Katinalan siinä raamattuopistolle juhannuksena. Siellä konferenssissa minä tein niin uskonratkaisu. Ja kyllä se Jumalan rauha sitten, kun se tulee siihen rauhattomaan sydämeen, niin onhan se. Mutta se ei nyt vielä sitten tietenkään siihen loppunut, eikä se ole loppunut vieläkään, mutta kuitenkin siitä pari viikkoa meni kotitienolle tuonne Tornioon. Vanhemmat oli muuttanut sinne ja kerron siinä sitten, että olen tullut uskoon ja näin. Ja sitten oli pari viikon päästä oli sitten tämmöinen telttakokoussarja ja Uuno Saukkonen oli siellä varmaan. Vanhemmat tunsitte hänet ja näin. Oli tervehtimässä siellä ja sitten siinä sitten vieraileva saarnaaja sanoi, se oli niin kuin teltta, tämmöinen, siihen aikaan oli semmoinen pieni teltta ja siinä oli nämä kiertävä, taikka siis semmoinen vieraileva tähti siellä, niin hän tuli sanomaan, että kun sinä olet tullut uskoon, niin sinun pitää todistaa ja kun minä nyt osannut paljonkaan vielä sen enääpä, en minä tiennyt, mitä tämä kaikki tarkoittaa ja kun ihan niin kuin pystymettästä tuli. No mitä sinä olet kokenut? No minä kerron sen, että minä olen saanut rauhaa. Ja sitten minä kyllä koin, että nyt tosiaankin tämä toimii minunkin. Silloin kyllä niin kuin sähkövirta meni läpi ja tällä lailla. Ja siitä se lähti. Sitten menin kasteelle ja seurakuntaan ja tällä lailla. Ja avioidun siinä sitten. Ja sitten oli tässä 5 vuotta tuli nyt keväällä tämä Erkin kohtalo, että vaimoni sitten sai muuttaa taivaan kotiin. Tuli haimasyöpä ja vei mennessä. Ja nyt mulla on sitten 3 vuotta ollut, vähän reilu 3 vuotta, semmoinen savolaismummo vellinkeittäjä. Hän oli saanut kuulla, että minun huusolissa tarvitaan vellinkeittäjää. Hän on sitten
Ja näin, että elämä on tällä lailla mennyt ja Jumala on ollut uskollinen ihan kaikissa tilanteissa. Ei ne, täytyy sanoa, että vaimon kuoleman jälkeen niin oli kyllä melko vaikeita tilanteita, mutta hän kuitenkin aina on auttanut tähän asti. Ja nyt me ollaan täällä ja tässä Joken tiimissä Jokke sanoi heti, että älä jää sinne nurkkiin itkemään, että tulee mukaan. Ja tässä on 5 vuotta, kun tästä nyt. Joo. On joo, 5 vuotta. Sillä lailla, ja minä täältä, minulla oli täällä Raamatun kohtaakin, minkä minä ajattelin lukea, mutta se voi olla, että se on nyt hukassa. Joo. No kyllä minä siihen merkin laitoin, mutta näitä merkkejä on niin paljon. Jumalan huolenpito lukee täällä. Jeesuksen nimessä. Jeesus sanoi opetuslapsilleen. Joo. Sen tähden minä sanon teille, älkää olko huolissani hengestänne siitä, mitä söisitte, älkää ruumistanne siitä, mitä päällenne pukisette. Onhan henki enemmän kuin ruoka ja ruumis enemmän kuin vaatteet. Katsokaa korppeja, eivät ne kylvä, eivätkä leikkaa. Ei niillä ole varastoa eikä aittaa, ja silti Jumala ruokkii ne. Kuinka paljon arvokkaampia olettekaan te kuin linnut? Kukaan teistä voi murehtimella lisätä elämänsä pituutta kyynäränkään vertaa. Jos siis ette pysty näinkään vähän asiaan, mitä te muusta murehditte. Katselkaa kukkia, kuinka ne kasvaa, eivät ne työtä tee, eivätkä kehrää. Kuitenkin minä sanon teille, ei edes Salomo kaikessa loistossaan ollut niin vaatetet kuin yksi niistä. Jos siis Jumala näin pukee ruohon, joka tänään kasvaa ja kenolla, mutta huomenna joutuu jo uuniin. Kuinka paljon enemmän hän pukee teidät, te vähäuskoiset. Älkää siis etsikö mitä söisitte tai joisitte. Älkää murehtiko. Näitä kaikkia maailman kanssa tavoittelee. Teidän isänne kyllä tietää, että te näitä tarvitsette. Rohkaisuksi meille kaikille. Aamen. Yeah.